Siihen tulee syöttöpiste Christoph Bertzille ja Sandro Sakkerille tuohon maaliin. Ja nyt on suomalaispelaaja jään pinnassa, se on Pokka ja siitä alkavat sen jälkeen sitten tunteet vähän nyt, kiehua. Nyt vaan ei kannattaisi armia nyt ottaa enää mitään. Sveitsi saa jäähyn tästä. Nyt vaan pitää ottaa rauhassa. Me saadaan tästä ylivoimapeli, että vaikka se kuinka käy kierrokset kovilla, pitää katsoa se paikka, että milloin voi niinku... Ai kun tulee törkeästi, tulee törkeästi suoraan päähän Pokkaa. Ja syystäkin suomalaiset pelaajat siitä käyvät kierroksilla. Olipahan törkeä, se on Lukas Siiber, tuo sveitsiläispelaaja, joka ajaa olkapäällä suoraan Pokkaa päähän. Siitä tulee iso rangaistus. Tästä tulee joka tapauksessa jatkoajatellen pelikieltoa, ottelukieltoa tulee ihan varmasti jatkoajatellen, mutta miten tässä käy Pokalle, niin sehän tässä huolestuttaa tietysti kaikkein eniten. Toivottavasti ei käynyt niin pahasti, miltä tilanne näyttää. Toivottaa. Kyllähän onneksi ei ole niinku tajuttomana tuossa, mitä valitettavasti SM-liigassakin tänä vuonna paljon nähty, että hän tulee omiin jaloin pois sieltä, se on aina hyvä merkki. Tämä tietää vaan sitä, että Pokka on kyllä tämän ottelun lopun. No, hän olisi erittäin tärkeä ollut tässä loppuhetkillä, mutta tietysti tärkein asia on se, että tuossa ei käynyt sen pahemmin. Nyt todennäköisesti. Todennäköisesti, joo. Siiber ottaa tuosta ihan varmasti ulosajon ja vitosen ja sitten jatkotilanteesta. Jaa, katsotaan mitä hän siitä saa, mutta... No viitonenhan tuosta pitää tulla ilman muuta. Isosta ovista veksi on ihan selkeä. Ja sitten jatkotilanteesta direktoraatti kokoontuu aivan varmasti ja antaa tästä lisää pelikieltoa. Tulee, kyllä. Hyppää. Toi hyppy on se, mitä katsotaan. Loppuvaiheessa jalat nousee ilmaan ja niin kuin päähän toi kohdistuu. Et jos olisi ollut jalat maassa ajanut päin, niin silloinhan toi taklauskin olisi tullut tähän johonkin. Joo. Rinnan seudulle ja siinä ei ollut mitään pahaa, mutta ihan siis koputetaan puuta, että näytti siltä, että olisi ihan kyllä tolkuissaan siinä. Se olisi. Mut mä en näe mitään muuta vaihtoehtoa kuin vitonen ja ulos tästä pelistä ja ehkä lisäsanktioita sitten. Lisäsanktiot ovat ehdottomasti paikallaan. 8-11 on jäljellä. Katsotaan, toivottavasti suomalaiset ei saa niin. Siinä näytetään väkivaltaisuuden merkkiä. Sitä mä reagoin tuohon tilanteeseen, että vaikka se niinku oli vääryys ja mikä, mutta tilanne on niin tukala, että helppo täältä sanoa, että pidä ne tunteet kurissa ja ota vastaan. Joo, kyllä toi nyt on luonnollinen reaktio, että siihen vähän otetaan kantaa. Eli suomalaiset käsimerkkien mukaan saisi kakkosen väkivaltaisuudesta, kuka se on, armia tai joku toinen, ja katsotaan, sveitsiläiset pelaajat pitäisi saada piton. Tässä sitä nyt sitten selvitetään, siinä on Sveitsin joukkueen kapteeni Christoph Bertsch on tämä, ja Suomen joukkueen kapteeni on siis Petteri Lindbom. He asiaa selvittävät, ja katsotaan mikä on sitten lopullinen tuomio siitä, mitä sieltä lopulta tulee, mutta se ei poista sitä asiaa, että Suomi ei ole kahden maalin tappioasema ja... Meneekö niinku... Ei, kyllä siinä joku lisäsanktio tulee. Nyt että... näyttää sille, että siellä on joka tapauksessa Siiber rangaistusaitiossa. Eihän tuosta pihalle lentänyt, joten... Ei ihme, että Rindeli käy kuumana tässä. Suomelle tästä Suomelle 2 minuutin YV. Se näyttäisi ainoastaan siltä, ainoastaan ja ainoastaan tässä tilanteessa. Olihan se törkeä, siitä ei pääse mihinkään. Mä ilman muuta. Sinne menee Nykop, menee rangaistusaitioon Suomen joukkueesta. Thomas Nykop, 2 minuuttia hänelle. Ja nyt käydään keskustelua niin, siitä, että kyynärpäällä suoraan päähän. Että ei, se... Ihan selkeä tapaus, että kyllä tässä niin vääryys tapahtuu, että jos sveitsiläinen olisi saanut vitosen, niin kyllähän tässä niin Suomella olisi vielä herkullinen tilanne.